Eli nyt meillä on testissä tämmönen Rainbow Citrus. Tämmönen sitruunijuoma. Uskoisin, että tämä maistuu ihan varmaan joltain Spriteilta tai joltain 7-Upilta. Maistuu. Tässä on semmonen Spritein vivahde, mutta en kyllä osaa yhtään sanoa mitä täällä on. Aika lähellä Spritea. Hinta on 69 senttiä tölkki. Eli suosittelen ostaa, koska on niin halpa ja saa vielä 15 senttiä panttia, joten 54 senttiä jää hintaa. Tykätkää ja subatkaa jos haluatte. Moikka!